tavallaan sen kaksi asiaa, kaksi niin näkökulmaa siihen, miten vanhemman kännykän tai älypuhelimen käyttö, niin kuin, miten se vaikuttaa semmoisessa vuorovaikutustilanteessa, jossa lapsi pyytää vanhempaa mukaan tekemään jotakin. Ja se toinen niistä keisseistä paremmin kuvaa tätä tahmia medialla, että siitä, että kuinka äidin on hankala irrottautua siitä, mitä on tekemässä puhelimen kanssa. Ja miten se niin kuin lapsen pyynnöt vähitellen niin kuin muuttuu sitten niin kuin vaatiimiksi jopa niin tähän. Se on hyvin mielenkiintoista, miten sitten sitä tehdään, mitä siinä tilanteessa tehdään, kun ei saada sitä vastausta. Ja sitten toinen on se sitten, miten tavallaan vanhempi pakeino, että ei ole tarkoitus mitenkään niin kuin kirjoitusta tuomita, tai se on tuo hyvin vanhemmat, jotka pakenee matkapuhelin, mutta siinä tilanteessa se tulee niin kuin näkyville, miten se antaa sen niin kuin semmoisen pakotien siitä lapsen vaatimasta yhteistä toiminnasta. Ja nämä on hyvin semmoisia arkisia tilanteita, mutta kun me katsottiin niitä kauhean sellainen tarkkaan ja hetkeltä, niin sitten tavallaan niin kuin, mä luulen, että sitten lukija niin kuin myös pysäyttää niin kuin ajattelemaan, että hei, noinhan siellä tosiaan tapahtuu. Se, että kuinka paljon se tapahtuu, jos se on ihan jatkuvaa, niin kyllä varmasti on vaikutus siihen, että lapsella on jatkuva kokemus siitä, että joku pieni musta laatikko, jota sen aivot ei ole mitenkään valmistanut niin kuin käsittämään elävänä vuorovaikutuksen osallisena ihmisenä, tai se on niin pieni musta laatikko, niin jatkuvasti vie sen, kun ajaa hänen vuorovaikutusaloitteidensa ohi. Se on siis, mä uskon, että prosenteista, että kuinka usein sitä tapahtuu niistä aloitteista, mitä lapsi tekee, niin kuinka usein niihin jäädään vastaamatta sen matkapuhelimen takia. Ja tuossa artikkelissa ne esimerkit oli niin kuin kuitenkin jo hieman isommista lapsista, mutta sitten me esitettiin siinä lopussa se kysymys, että entä sitten ei varsinkin nykyaikana ihan relevantti kysymys, että kun lapset jo ihan pienestä asti, just niin kuin erityisesti sanottu, muusta kautta kilpailee tämän pienen tai vähän isomman, niin saattelee näitä tablettikoneita ja mustien laatikkojen kanssa siitä huomiosta, niin entäs sitten, se oli niin kuin tavallaan se meidän mielestä ihan aiheellinen niin kuin kysymys kysyä tässä ajassa, että voiko siitä olla jotain seurauksia. Ja minkälaisia, koska miten siinä artikkelissa tuotiin esiin, että se on se koti ja sitten se vanhempien kanssa vuorovaikutus on se, missä opetellaan niitä erilaisia sosiaalisia taitoja ja samalla emotionaalisia taitoja, ja jos se on niin kuin jatkuvasti tavallaan tämmöisen niin kuin, että toistuvasti niin kuin vaikka vuorovaikutustilanteet katkee tai häiriintyy niin kuin toistuvasti. Sehän on niin kuin jotenkin, että siitä ei välttämättä saa semmoista niin kuin kuvaa, että semmoista niin kuin, että ei opi niitä tavallaan niitä semmoisia yleisiä normeja, niin, ja sitten sit tavallaan siitä, että siinä on aina se semmoinen niin kuin epämääräisyyden henki tavallaan läsnä.